on Hempa Bravuri tää Ieva-poltteri, ei me sitä joku iisitti juttelee. Karjalan poltteri. Karjalan poltteri? Joo. Vai? Jätkä humppaa vielä tuolla. Tuossa kun mä tunkin, mä sanoin, että tuleeko mun soittamisesta mitään, että kun mun soitin on niin vanha ja palakeet vuotaa, niin meidän Hetalovissa, meidän kämppäimäntä sanoi, että kanistele lusikkoa. Antoi mulle 2 lusikkaa, no mä rupesin äsken kattelemaan, niin tässä on ollut hotelli Tammer tossa ja tossa, niin olisiko se niinku... Pispalan pulteri. Joo, Pispalan pulteri, mutta sitten on puukolla karrattu vähän mutta kyllä se Pispalan pulteri on. Joo. Tuosta Pispalasta tuli meille, onks Rantasen vallastieras vielä täällä toiminnassa? Ei oo. Ei oo. Eikö se tehnyt muuta talkkunajauhoja? Joo. Siitä mulla edelleen tuli mieleen, kun me ollaan tuon Ollin kanssa niin Längilmältä kotoisin ja Längilmällä en mä tiedä syödäänkö siellä ei näy talkkuna, mutta ennen syötiin ja siellä laitettiin hyvin vahvasti jauhoja. Vaikka oltiin nuukia ja köyhiä, niin laitettiin paksua piimään tai viiliin niin paljon talkkunajauhoja. Siellä oli niin kova talkkuna, että ei uskokaan, kun se oli ihan sellaista kuivaa niin kuin naveroi, niin se oli niin kova, että kun esimerkiksi laittoi peukalon kynnen päälle pienen murusen, sitä löi vasaralla päälle, niin kynsi musta. Jatka humppaa. Korkealla kurrahalla ongat huminoi, kirves vapautuu ja kakko parha hakoi. Jätkät siellä kääntäjällä meidän saamoi, ja huilamme kanuunelta. Oi, oi, jätkän oma kuumaa. Oi, oi, lempeni on tuutaa. Oi, oi, tulossa vakuutaa. Oi, oi, tumme miehen voi.
Kiitoksia. Tässä täytyy varmaan esitellä nämä meidän instrumentit. Täytyy tuosta Riston sahasta lähteä liikkeelle. Niin se on, joo, nyt se on kuulemma väärinpäin. Se pitää olla korkeat äänet niin kuin yläpuolella. Mä ihmettelinkin, että se ei se... Se on kun ei oikein tuntunut menevän tää homma. Se ei tullut oikein puhdasta. Kyllä tuolla joku, joka on musikaalinen, niin ihan selvästi näkee, että se... Joo. No nyt. Anteeksi nyt, että tämmönen sattuu. Minä lyön kirveellä siihen jäljen, että kumpi on ylä. Mutta ei me nyt voida sitä ruveta korjaamaan. Ja Sepolla on tällainen yhdistetty matkalaukku ja passo. Joo, tää saa kuljettaa tavarat jos ne. Kyllä. Ja viimeksi kun oltiin tuolla jossain Ruutanassa, niin silloin oli jäänyt villapaita sisään ja ihmeteltiin, että ei soi millään. Siinä oli kanssa semmonen, oli semmonen särisi jotenkin ja sillä oli villapaita tuolla sisässä. Mä ihmettelin, että mikä riota kun ei mennyt saada oikein käyntiin sitä hommaa. Ja sitten Hetalovisalla on tää pulsaattorikoneen edeltäkävijä, joka on muuten G-viritteinen. Kokeillaan, onko se G. No ei se ihan oo, mutta kyllä se varmaan jotenkin kelpas. Ja sitten Ollilla on tää musiikat kämpeämänältä saatuna ja E-molli piti olla, mutta pitäisikö nyt toisinpäin varmaan niin. Näin on vaan. Joo, näin päin. Ei. Joo. Mutta hyvä. Ja tää mulla on tämmönen matolaatikko sitten. Tässä on siima valmiina. Tää toimii myös onkena. Tää varasiimakin on vielä tässä. Madot voi panna tonne. Ja sitten vähän tää soikin sitten, jos huomasit. Mutta se on puoliksi sähkökin, eikö se ole? Niin, onko tässä on maadotusteipillä kiinni nää muoviosat, niin eikö tää ole silloin sähkökitara? Ainakin osiksi.